Puhujalistaa valtuutettu Sammallahti. Hyvä, kiitos puheenjohtaja. Arvon valtuustokollegat, yritän pitää puheenvuoron lyhyenä, mutta toivon, että tämä on jonkinlainen investointi tulevaan. Me puhutaan nyt yli 18-vuotiaista aikuisista ihmisistä. Musta tuntuu käsittämättömältä, että tällaisessa talous- ja energiakurimuksessa me mietitään, että minkälaisia kesäurheilumahdollisuuksia me voidaan tarjota aikuisille ihmisille. Mä en tiedä, että puhutaankohan vaikka jossain egyptiläisessä valtuustossa, että miten saataisiin nuorille tai 29-vuotiaille avantouintimahdollisuudet tuohon rantsuun heinäkuussa. Ei varmasti. Meidän on pakko säästää, me ollaan tiukassa paikassa, ei voi mitään. Ei nyt tehdä uusavuttomia näistä nuorista aikuisista. Me eletään aikaa sosiaalisen median kultakautta. Kaikilla on mahdollisuus järjestää itselle liikuntaa ja aktiviteettia paremmin kuin koskaan maailmanhistoriassa. Niin ei meidän tarvitse semmoisen käyttää ylimääräistä rahaa. Kiitos.